Sisällä hätällä, mulle saa huutaa kun mokaa, mutta ei oo mitään sellaista pelkoa. Mä huudan kyllä itsellenikin, jos mä mokaan. Aika pimeä on toi kenttäpuolisko tuolla. On tosi vaikea katsoa. Joo. Sit kun mä oon täällä Matteo alhaa kans tarjoaa. Loistavaa! laittaa vaan, hienoa! Pieneen maaliin se, että se onnistuisi niinku. Hyvä oli Bymis! Hyvä oli, hyvin pelattu, hyvä Bymis! Hyvä Matte! Me vaan seuraavasti ihan sama kuin Okei. Joo, Kalle voi tulla siihen keskikäänteen. Mä kukaan olisi uskonut, että toi välttämättä menee. Se oli kyllä meikäläinen. Toi Veskan veki, kun välissä ottaa tosi hyvin. Se on huono. Se yksi dyykki on aika komea kyllä. Se kenes veto se oli? Noniin! Nosukin kädet ilmaan. No niin! Tulihan se noin. No niin. Pitäis kiertää tuossa monia kertaa. Pääseekö tonne tästä? Ei ainakaan puolella.